Sun pitää varmaan hoitaa tästä joku pikku intro. Joo. Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin ja se oli siinä se intro. Se oli sit siinä. Me käytiin tossa, kauankohan siis nyt on aikaa kun me oltiin Roodoksella. Tää tulee vähän myöhässä. Me ostettiin sieltä siis tosiaan herkkuja, joita me haluttiin videolle maistella, mutta nyt me se itse asiassa vasta päästään tekemään. Siis tää on ihan kauheata sen takia, että nää on tiiätsä kuhitellut meidän kaapissa ja vaikka kuinka pitkään ja mä oon halunnut maistaa niitä, mutta kun ei oo voinut. Niin, ja mä en oikeastaan edes tiedä, että onko tää niinku oflaisi jotain parasta päiväyksiä. Mutta se nähdään sitten seuraavan videon, saatte jonkun noroviruskalenterin tai joo. Kuusi tuotetta, mistä 5 on herkkuja ja 1 on viina. Meillä on myös tälle videolle sponsori ja se on tuttuun tapaan Anyfin. Te varmaan tiedätte jo, jos te mua muissakin somessa seuraatte, mutta mennään siihen vähän myöhemmin. Lähdetään testaamaan tästä nyt heti alkuun ensimmäistä tuotetta. Tiedätkö Inna, sä saat valita minkä sä haluat testata. Please otetaan nää, koska näitä mä oon niinku himoinut kaikkein eniten. Tässä on tämmönen niinku keksi, jossa on joku banaani cream tai joku tommonen. Cookies. No mulle toi F ilman sitä yhtä viivaa pienellä kirjoitusvirheellä. Femietsä. Tässä on kyllä muuten päivä. No mutta 2023 ei mitään. Aa, no niin, vuosi. Laitetaan testaa. Onks tää pihmeä? Toivottavasti se tarkentaa. Vittu. Tämän näköinen keksi. Tää tuoksuu sille, mille banaanikarkit tuoksuu. Banaani Ville Vallaton. Joo, toi oli hyvä. Okay. Ensinnäkin tää ei oo niinku kreemiä, mitä täällä on sisällä. Ei, tää on niinku jotain töhnää. Tää on vähän niinku jauhosta. Joo, ei. Aika paskaa tää. Mä tykkäisin tästä enemmän, jos tässä ei oo sitä banaania. Minkä arvosanan sä antais noille kekseille? 2/5. Joo, mulla on kyllä sama. Tää 2.5/5. Seuraavaksi me valitaan tämmönen joku cake bar. Okei, mua nyt huolettaa, tuossa lukee 7 days. Mitä vittua se tarkoittaa? Tiedätkö vähän paikallinen joku pirkka tai rainbow tai jotain vastaavaa? Mulla on tohonkin niinku vahva usko. Ota tosta haukkua. Okay. Oho, aika iso biitti. Tosi moist. Juicy. Niin kuin reseptikarvan Mikko sanois. Tää on hyvää. Mä vertaisin suomalaiseen kääretorttuun. You don't like it? Oikeesti. Mä en jotenkin oo semmonen. Mua kääretortut on aina jollain tavalla ällöttänyt omassa semmosessa anemiudessaan. Et se on niinku tavallaan makeat, mut sit se maistuu kuitenkin semmoseen, että Mä rakastan kääretorttua. Esimerkiksi semmonen kääretorttu. Et sä syö sen kokonaan. Siis syö vaan. Mä tykkään esimerkiksi semmosesta kääretortusta, mitä tiedät, sä tehdään ite himas. Se on tosi hyvä. Mulla on nenässä tota. Onko? Oh. Uhjalla. No ei. En mä. Mä en oo muutenkaan tommonen. Mä sanoin, että 3.5/5. Jos mä yritän nyt poistua semmosesta, että mä en tykkää yleisestikään kääretortusta ja arvioida ton niinku sen mukaan, niin mä sanoisin niin kanssa, että toi on kääretortuks tai tommoseks valmistorttupalaseks patukaks toi. 3.5/5. Moi! Ennen kuin jatketaan hei meidän videon pariin, niin mä haluaisin kertoa teille vähän meidän tämän videon sponsorista, eli Anyfinistä. Moni teistä on ehkä nähnyt mulla useamman kerrankin jo Instagramissa sekä täällä YouTuben puolella yhteistyön Anyfinin kanssa, ja monelle se onkin tuttu. Niille, joille se ei oo, niin mä kerron sulle nyt nopeasti, että mitä Anyfin tekee. Jopa joka neljännellä suomalaisella ihmisellä on jotain kulutusluottoa tai osamaksuja rullaamassa. Ja näiden ongelmahan on se, että niissä on yleensä aina ihan järkyttävän kokoiset korot, jopa 20% ja siitä ylikin. Nyt kun on tämmönen matkustusteema tällä videolla, niin otetaan esimerkki. Sä ostat osamaksulla tai luottokortilla lennot. Tai sä käytät siellä matkakohteessa luottokorttia ihan vaan sen takia, että se tuntuu susta ehkä turvallisemmalta. Ajatuksen tasolla se on ihan fine, mutta jos näitä osamaksuja, kulutusluottoja ei sitten pysty maksaa kerralla pois, niin näissä rupeaa rullaamaan nämä järkyttävän kokoiset korot. Anyfin on täällä nimenomaan tätä varten. Anyfinin tavoite on siis tosiaan madaltaa sun tällä hetkellä olemassa olevien kulutusluottojen tai osamaksujen korko maltillisemmalle tasolle. Mä oon joskus käyttänyt Instagramissa tämmöstä esimerkkiä, kattokaa tää. Tässä on kauppa. Sä oot ostanut sit tuotteen. Sä lyhennät 2 asiaa periaatteessa aina siinä kuukausittaisessa laskussa. Itse tuotetta sekä sitä korkoa. Tässä on Anyfin. Anyfin tulee ja nappaa tän sun laskun hoitaakseen ja sä siirrät sun laskun Anyfinille. Niin yhtäkkiä se onkin näin. Sä maksat Anyfinille sitä tuotetta pienempää korkoa, jolloin sä siis säästät yksinkertaisesti rahaa.
aika hauska, koska se on melkein kuvattukin tässä samassa kohdassa. Ja varsinkin nyt, kun meillä on tämmönen matkustusteema, niin mä haluan antaa vielä semmoisen vinkin, että matkustaminen totta kai avartaa, mutta se ei ole koskaan velkaantumisen arvosta. Varsinkin, kun matkatoimistot sekä lentoyhtiöt hyvin paljon enemmän tänä päivänä tarjoaa tätä matkusta nyt ja maksa myöhemmin. Maksa osissa vaihtoehtoa. Muistakaa käyttää meikäläisen koodia. Käykää tuolta deskistä vaikka kokeilemassa lähettää jostain teidän laskusta kuva tai tiedosto. Nimittäin se on ihan täysin maksutonta, eikä se sido sua yhtään mihinkään. Nyt mennään takas videon pariin. Alright, mitä Sinna sit seuraavaksi voit päättää? Mä otan tän suklaan ihan vaan sen takia, että tässä on semi lämmin, että tää ei ihan sulahda tähän. Okei, okay, se on nyt jo sulahtanut ihan. Sulahda? Onko se oikeesti ihan? Oh. Tätä teidän ei varmaan lähietäisyydet tarvi nähdä. Mut toi on siis joku niinku paikallinen maitosuklaa. Siellä suklaa ei ollut kyllä niin hyvää kuin Suomessa. No ei sinänsä yllätä, koska Suomessa on tosi hyvä suklaa. Tuoksuu suklaata, tuoksuu mansikkasuklaa. Tähän on siis joku mansikka semmonen. Joo. Chocolate. Sä voit ottaa tosta ekan biipin. Okei. Okay. Tulee mieleen Milkan suklaa. Mä dikkaan kyllä tästä. Joo, mäkin. Ehkä mua vähän häiritsee toi koostumus, kun se on tuollaista sulannutta, no tuollaista venyvää. Jos haluaa maistaa jotain samantyyppistä, niin mun mielestä on tosi lähellä semmoista Pirkan maitosuklaa, mansikkasuklaa juttua. Mä en maistanut, mutta siis mä voin kuvitella, että se voisi maistua. Joo, se on aika tosi lähellä. Vie menee torttuun. Sä tekisit siitä oikeesti. Mennään seuraavaksi suolasella, kun nyt on ollut pari valkeaa. Eli tämmösiä jotain paikallisen ekstran. Mut toi oli siis semmonen merkki, missä oli tosi paljon kaikkia makuja. Corn snacks with pizza flavor. Mm. Niin me otettiin vähän tämmönen niinku spessuumpi. Ei tää maistu miltään. Jos te ootte maistanut... vähän makua. Jos te ootte crunchee maistanut. Mut kyllä näihin niinku koukkuun jää. Ehkä nää on tarkoituksena ei niin suolasia. Niin ja muistetaan, että tää on maissinaksu. Tää on maissinaksu, mikä maistuu oikeesti semipizzalta. Vois olla myös joku tomaattimakunen. Tai tiiäks se joku... Joo. Tän nimi vois olla vaikka niinku... bolognese. Vittu maissinaksit. Niin mut... Tai penisrenkaat. Pilasitko mä tän nyt? Mä antaisin näille ehkä melkein jopa 4. Mä annan 4/5. No nää oli yllättävän hyviä. Kyllä nää varmaan kyllä niinku menee ihan loppuun asti himossa. Mä aloitan kuvailla niinku mahdollisimman paljon miltä ne maistuu sen takia, että mä ite rakastan katsoa kaikki videoita, missä ihmiset maistelee kaikkea mahdollista. Sit mä oon vaan silleen, kerro lisää! Mä haluan niin, enemmän! Se on kyllä totta. Tai silleen, että se ei riitä, että joku on silleen, että tää on hyvää. Mä kyllä rehellisesti oon venannut tätä ehkä eniten. Oikeesti. Ne paikalliset sanoo, että tää on niinku iso juttu siellä. Ja samoin iso juttu oli semmoset sesamin siemen pötköt tai semmoset. Mm. Mut kun ne me tiedettiin, että miltä ne maistuu, musta tuntuu, että kaikki tietää, miltä ne maistuu. Mun tulee niinku, mä odotan semmoista halvaa, niinku halvan makusta. Ei siis halvan, niinku se, ei niinku se hinta, kallis ja halpa, niin. Vaan halvaa, joka on siis turkis myydään sitä semmoista jauhosta. Kans tämmöstä ei se oo turkisdilai, se on halvaa vittu, se nimi on halvaa. Mä en tiedä miltä halva maistuu, mutta mä odotan sellaista, tos lukin nougat. Olen, että se maistuu, okei, tuo oli tosi pehmeän näköistä. Se maistuu vähän semmoseen niinku nougatille. Nougatille. Tosi makeata. Mm. Mut on tää kyllä tosi hyvää. Niin on. Mm. Tää maistuu vähän niinku... Tää vähän hapan jopa, siis semmonen kirpeä varmaan just noin marjat tekee. Mikä se on hedelmätoffee? No joo. On semmonen pehmeämpi. Tietysti mitä tää on? No. Samaa matskuu kuin se Milky Way -patukan se sisältö. Mä en oo sitäkään maistanut ikinä. Ai Milky Way -patukkaa. Siis se on se lehmäpatukka, semmonen tämmönen. Muista miltä se maistuu. Mä annan tälle nugaalle arvosanaksi 3/5. Mä annan 4/5. Mä oon ollut aika kriittisellä päällä. Niin on. Mut mikä on sun mielestä 5/5? Toi viina, salee. Ei. Sitten mennään seuraavaan, eli tosiaan paikallinen viina, jonka siinä nyt näette pyörivän ruudussa. Siis tuolla Kreikassa juodaan rakia, ja raki on aivan hirveetä, mutta mä en oo bongannut tästä mistään kohtaa sanaa raki. Ja siis kun tässä on just semmonen juttu, että tää vaan tuotiin meidän hotellihuoneeseen. Me oltiin kirjauduttu sisään ja päästy asettuu meidän hotellihuoneeseen, niin yhtäkkiä joku vaan painaa meidän ovesta sisään, joku siivoaja tyyliin. Ja on tälleen, hei, teille on tämmönen. Länttäs pöydällä ja lähti menee. Okei, eli me juodaan nyt niinku puoliksi. Mä voin aloittaa, me juodaan puolet ja puolet. Joo! Tai tässä saat blokki. En mä halua maistaa tätä. Älä tee noin, koska jos Max tekee noin, niin oikeesti mulla... Ei mä laottaa. Ota ihan pieni silleen vaan, että huulet kostuu. Mä en niinku millään haluaisi. Absintti. Älä sano noin. Mun pitäis vaan se, että toi maistuu mustikoilta toi ja kesäpäivältä ja ihanalta. Maistuu kesäpäivältä, mut vaan se joskus puo kahden aikaa yöllä. Kuulin. Noin. Tää on kyllä siis, tää on niinku, vittu siis, tän arvosana on helppo. Tää on niinku niin täys 5/5.
ei tää kyllä jo tää kyllä maksellut. Mutta voi sitten haistaa. Tää on niin hirveä haju. Musta tuntuu, että mä oon joskus, mä oon siis sambuka ja raki. Hui! Haluatteko sitä viina? No, ota. Hei. Se tuli legitoittaa. Niin tuli. Ei, mutta se haluaa. Kiitos, että katsoitte video. Me lähdetään nyt maahan pakoon noilta lokeilta. Ja muistakaa käyttää sitä mun Anyfinin koodia. Ensimmäisestä laskusta miinus 20 euroa. Bujankasää. Koodi löytyy tosta alhaalta. Me nähdään seuraavassa videossa. Sosiaalisesti. Moro.